Mä oon Tuomas Muinen Brandsteinilta ja mä oon suunnitellut AC Oulun tunnuksen. Mä sain tehtäväksi AC Oulun uuden tunnuksen suunnittelu 2007, kun AC Oulu oli noussut Veikkausliigaan. Ja joukkue halusi silloin uusia ilmettään ja visuaalista identiteettiään ja ehkä myös samalla tietyllä tavalla katkoa siteitä menneisyyteensä. Ja mä rupesin sitten niin kuin tutkimaan ja katsomaan, että minkälaisia, missä maailmassa nämä jalkapallojoukkueiden tunnukset ovat ja elävät, niin huomasin se tiettyjä asioita, mikä niin kuin on sellaiset niin kuin yhdistäviä tekijöitä, ja tämä tämmöinen kilpi kresti oli selkeästi yksi, ja hyvin nopeasti minusta rupesi tuntumaan, että toi on se, minkä päälle mä niin kuin haluan tekemään tätä uutta tunnusta. Ja sitten toinen asia oli se, että mä niin kuin halusin löytää jonkun sellaisen niin kuin merkin, joka olisi semmoinen niin kuin tunnistettava kuitenkin sitten niin kuin tietyllä tavalla niin kuin ainakin tässä Suomen niin kuin jalkapalloseurojen tunnuksissa niin kuin erottuva merkki, niin tämmöinen niin kuin V-kirjaan, joka niin kuin tästä Victoria sitten kuvastasi siinä. Ja sitten oikeastaan näiden päälle mä rupesin miettimään sitä, ja hyvin nopeasti tuo nykyinen malli, niin kuin, tai mitä se onkin, niin rupesi löytymään siitä. Tosin se alun perin ensimmäinen vaihtoehto mulla oli semmoinen syvä punainen taustalla, ja mutta se oli sitten tilaajan puolelta niin liikaa tuntui muistuttavan OTP:stä ja työväen aatteesta kenties, niin hyvin nopeasti pyydettiin miettimään muita vaihtoehtoja, ja kyllä toinen tämä sininen olikin mukana ollut siinä, ja tämmöinen navy blue valittiin sitten siihen väriksi. Se, että kun ollaan tekemässä tällaista tunnusta, niin täytyy niin kuin yrittää löytää sellaisia, että se olisi myöskin niin kuin eri medioissa ja eri käyttökohteissa niin kuin tunnistettava ja sillä tavalla helposti yksinkertainen. Ja tavallaan tämä V-tunnus, mikä asia Oululla on, niin musta aika hyvin on toiminutkin, ja että se toimii isossa ja pienissä koossa. Ja edelleenkin niin kyllä musta tuntuu, että se aika hyvin on toiminut ja on tietyllä tavalla ajaton ja kestää vieläkin niin kuin tarkastelua.